No niin, tässäpä tämmönen video, että käytiin tosiaan mesikoiran kanssa vähän harjoittelemassa jäniksien etsimistä. Eihän sitä etsimisestä sinänsä mitään tullut, mutta onpahan taas yksi harjoittelukerta enemmän. Kyllä siellä kuitenkin kaikenlaista haisteltavaa oli paljon ja hirveän jälkiä tietenkin. Nehän mesiä kiinnostaa. Oishan se mahtava nyt joku kerta löytää oikein jäniskin. No, reeniä. Mesi ei kyllä kauhean kauas lähtenyt hakemaan, että se pyöri ihan tällä kertaa jaloissa vaan. Jollakin aikaisemmalla kerralla se on kyllä paljon kauempanakin käynyt. Mesi on nyt vasta muutamia kuukausia vanha, että ei tuolta nyt voi ihan paljon vielä odottaakaan. Semmonen reissu se oli.